Ja sitten lähdetään perjantai-pätkien tapahtumiin. Halttulan uudella osuudella ei ollut muuten yhtään mitään, paitsi tässä vanhalle osuudelle tulossa oli 2 spinniä ja toinen taas käy vähän pellollakin. Ja siitä seuraavassa vasurissa päättyi Robert Virveksen matka ajaen tuohon isoon kiveen. Peltovinkkeliosuudella tapahtui vain yksi jäätyminen numerolla 82 Renaultilla tässä oikeassa. Siitä lähdetään sitten kelaamaan vauhtia seuraavaan vasuriin, jossa Kalle Rovanperällä oli ensimmäisellä kierroksella tilanne ja Evansilla sitten toisella kierroksella hyvä liippi. Lankamaahan ja vanha Petter Sulbergin paikka 2004 vuodelta ja nyt 2023 lopetti korkkaa ja numero 280 betomies kaataa. Vanhassa Atkinsonin paikassa taas oli tänä vuonna yksi muikku vetomiehistä, Pemari Junttila, tuosta suoraan tonne. Ihme kyllä ei osunut yhteenkään puuhun. Atkinsonista muutama sata metri eteenpäin lähti sitikka käsistä ja tuonne puihin mässähti. Sitten lähdetään myhin päälle ja ensimmäinen mutka Oliver Sulberg pinnas tässä mun mielestä toisella kierroksella. Omaksi kuvauspaikakseni valitsin tällä kertaa myhimpään uuden hakkuun nyppyvasurin, mutta kyllä se vaan oli liian loiva. Kyyti ei riittänyt millään. Tästä lähdetään sitten alamäkeen ja toisella kierroksella Kalle Rovanperä. Tästä näin vielä vähän matkaa ja tästä ottaa sisähönön ja tuolla on kivi ja siitä kaatuu. Oi! Seuraavaksi uusi pätkä Halttula, jossa oli minun mielestä yllättävänkin paljon runkia. Esim. Tässä suoran päästä kaatui Subaru nelivetomiehistä. Seuraavaksi tullaan Esa-Pekka Lapin paikkaan, jossa aikamoinen puuosuma ja matka päättyi siihen, eikä koko viikonloppuna enää tarvinnut ajaa. Tässä suoran päässä vasurissa Anssi Laukkanen meni ensimmäisen kerran mitsulla. Maali oikeasta yksi kaato. Itse tulin tähän vetomiehiin katsomaan, mutta vetomiehissä
sää tuli aika huonoksi ja yrkkä ei riittänyt. Seuraavaksi vasurissa ei mennyt yhtään ulos, mutta ihan maalilippujen jälkeen yksi fiesta meni ulos. Videoa ja lataa uudestaan, koska kävi virheen arviointia ja laitoin ajattelemattomasti Niemisen autosta kuvan, kun siinä sattui. Toivottavasti tämmöistä ei enää itselle tapahdu, että tulee tämä virheen arviointi. Nöyrät pahoittelut kuskiparille ja voimia toipumiseen.
Onneksi ei ollut mikään eskortti alla, että olisi voinut sattua vähän enemmän. Onneksi oli tämmönen uusi ralliauto. Joo, pahoittelut kaikille muillekin, ketkä järkytty tästä. Sori, ei tuu toistuu.